hyvä, että selitäpä sitä Rikke-Boat-projektista niille, jotka ei tiedä tästä. Joo, eli pari vuotta sitten alkoi projektia, oli kesäloma ja ajattelin, että on pakko saada sähkövene ja sitten ei sopivia löytynyt markkinoilta, niin sitten ajattelin, että nyt tehdään sitten itse. Projekti vähän paisui ja sitten tuli sponsoreitakin mukaan ja yhteistyökumppaneita ja kavereita ja sitten leivottiin kasaan sitten ritkeveneen ja testattiin erilaisia moottoreita ja teiltä muun muassa niin nyt vaihdettiin vähän tehokkaampi potkuri. Joo. Eikö se ollut tuosta 5.5, Kiemen 5.5 80? Joo, 5.5 80 oli päivitys. Miten se on vaikuttanut siihen? Hyvä kysymys. 5.5 päästiin semmoinen 5 kilsaa tunnissa, joka riittäisi ihan hyvin. Mutta jo sitten ihan niin huvin vuoksi testattiin 80, kun sähkökin muuttui sitten 24 voltilla toimivaksi. Ja se on varmaan sitä parantanut sitä suoritustehoa aika hyvin. Joo, varsinkin nyt kun laitetaan tuo toinen potkuri kiinni, niin varmaan tulee tykkipeli. Juu, pitäisi tulla ainakin. Joo. No, mitä olet ollut mieltä tuosta Caymanista, 80 tai 5.5 molemmista? No laatupelejä, että ei ollut mitään ongelmia, että aina toiminut kun on tarkoittaa. Ihan suosittelisit. Kyllä on lämpimästi suositellaan ja hinta ei ole paha ja näin mikä ettei. Suosittelisitko muille tämmöinen sähköveneprojekti? En tiedä suosittelisin. Ehkä pienemmässä mittakaavassa. Soutuvene ja joku tommonen pikkumoottori tai muuta. Niin pääsee ehkä vähän helpommalla, että oli ehkä vähän semmonen suuruuden projekti. Suuri projekti. Suuri projekti. Mutta ihan hauska ollut. Tosi mukavaa rakennella ja puhastella.